Pastelli on Suomen suurin kodin remontoija. Meillä koko henkilökunta on omia työntekijöitä. Emme käytä alihankintaa. Meillä on myös oma LVIS-tiimi, johon kuuluu 2 putkimiestä ja 2 sähkömiestä. Pastelli on tehnyt hallinnoimiensa brändien alla yli 16 000 remonttia. Ja mikä parasta, Pastelli kuuluu vastuullisten yritysten joukkoon. Pastelli on erikoistunut kotien sisäpuolisiin remontteihin. Pääalueita ovat keittiö- sekä kylpyhuoneremontit. Sisäpintaremontit ovat olleet viime vuosina myös erittäin suosittuja kotitalousvähennyksen johdosta. Ja tietysti teemme kaikki putki- ja sähkötyöt avaimet käteen periaatteella. Pastelli sai vuonna 2010 Kauppalehden menestyjäsertifikaatin. Pastellin tärkein arvo koko toiminnassa on asiakaskeskeisyys. Teemme kaikkemme, jotta asiakas kokisi remonttiprosessin miellyttäväksi ja laadukkaaksi. Olemmekin onnistuneet siinä erittäin hyvin, koska yli puolet liikevaihdostamme tulee suosituksista tai vanhojen asiakkaiden tekemistä toisista tai kolmansista remonteista. Annamme myös ainoana remonttifirmana kaikkiin tekemiimme remontteihin aikatakuun. Pastelli tekee kaikki vedeneristystyöt VTT-sertifioidusti. Lisäksi Pastelli vastaa kaikista tekemistään vedeneristystöistä 10 vuoden ajan. Koulutammekin henkilökuntaamme jatkuvasti, jotta jokaisen asentajan ammattitaito pysyy yllä. Olemme valinneet yhteistyökumppaneiksemme vain alan parhaat yritykset. Mitä avaimet käteen remontti pitää sisällään? Remonttisuunnittelu. Työnjohto. Kaikki materiaalit asennuksineen. Jätteiden poiskuljetus. Putki- ja sähkötyöt. Täystakuu remontille ja materiaaleille. Verotodistukset verottajaa varten. Pastelli, kotisi korjaa. Tilaa nyt ilmainen remonttisuunnitelma.